niin tässä videossa tehdään tulostusta SketchUpissa. Ja tässä on nyt tehty tämmöinen yksinkertainen 3D-malli, mikä on sen verran suuri, että se saattaa aiheuttaa vähän ongelmaa tulostuksen kanssa. Pohjapiirustushan tarkoittaa vaakaleikkausta, eli aloitan tekemällä leikkaustason ja haluan, että nuo vihreät nuolet näyttää alaspäin, niin vaikka tuohon kohtaan. Ja nyt tällä valintanuolella valitsen tämän leikkaustason ja siirtotyökalulla nostan sitä sitten vähän korkeammalle näin, että se menisi ikkunoista ja ovista se leikkaustaso läpi. RT-kortiston mukaan leikkaustaso pitäisi olla metri lattiasta ylöspäin, mutta kyllä se vähän vaihtelee sitten, mikä on käytännöllisintä, niin se voi olla vähän korkeammallakin joskus. Ja myöskin perspektiivi on pohjapiirustuksessa turha, niin täältä kamerasta laitan parallel projection päälle, eli yhdensuuntaisprojektio. Ja näin litistettiin perspektiivi pois siitä. Kuva pitäisi olla suoraan ylhäältä nähty, niin meidän kamera standard view top tästä suunnasta katteleen tilannetta. Jos haluan tätä itse leikkaustaso ei saa näkyä siinä tulosteessa, niin kuin varmaan olisi hyvä, niin voisin tehdä täältä Window Layers yhden ylimääräisen layerin, jonka nimi on vaikka leikkaustaso. Ja sen jälkeen Window Entity Info. Nyt kun tämä leikkaustaso on jo valkattu, se on sininen, se on nyt leijerillä 0. Vaihdankin sen leikkaustasolayerille ja sen jälkeen tämän leikkaustasolayerin tuosta voi sammuttaa näkyvistä. Eli tässä nyt olisi pohja, jota halusin lähteä printtaamaan. Yksi asia, mitä tietysti voisi vielä haluta, niin tummentaa näitä seiniä, niin tuolla Paint Bucket-työkalulla ja sieltä Colors voisin mustaa väriä vaikka pistää näihin seiniin sisälle. Tämä ei nyt ollutkaan komponentti, niin mun ei tarvinnut tuplaklikata sitä ensin, mutta jos tämä olisi ollut komponentti, niin ei se olisi pitänyt nuolityökalulla tuplaklikata ja sitten vasta värjätä nämä seinän sisäpuolet. Ja kaikki yksityiskohdat tästä nyt puuttuu, mutta tässä nähdään kuinka tämä tulostus etenee. Lähden File kohdasta laittaa ensiksi vaikka Print Preview. Ja täältä voisin mennä tämän printerin asetuksiin täältä Properties ja laittaa siihen Tosipa printeriin A3 paperin täysväri. Ja tosiaan oletuksena on A4 mustavalkoinen, niin nämä molemmat on syytä käydä kyllä vaihtamassa. Ja ehkä vielä vaakapaperi tuosta ja sitten OK. Ja tuossa on, että mitä tulostuskoko, niin tuo tarkoittaa, että sovitetaan sivulle, otan sen pois päältä ja pistän näihin millimetrejä. Ja tuon ylös 1 ja alas 50, niin 1:50 mittakaava saadaan tällä tavalla vaihdettua. Vaihdetaan tonnekin millimetrit. Tässä on nyt sitten jostain syystä todella outo tämä tulostusalueen koko, niin no nyt se näköjään itsestään muuttukin, mutta näköjään samalla nämäkin muuttu. Tämä on vähän outo tämä koko tulostussysteemi. No nyt siellä on järkevän näköisiä, eli tulostusalue tuossa ja mittakaava tässä. Ja nyt huomataan, että se olisi jostain syystä jakamassa tämän kahdelle paperille ja kun laitan OK, niin nähdään, kuitenkin tämä nyt mahtui näköjään tässä page 1 yhdelle paperille ja tämä toinen paperi on tyhjä. Eli tässä nyt ei varsinaisesti mitään ongelmaa tulisi, mutta on myös tilanteita, että se jakaa sen syystä tai toisesta kahdelle paperille, vaikka se mahtuisikin yhdelle. Ja siltä varalta, että niin käy, niin voi tehdä tämän tulostuksen niinkin, että laittaa täältä Print Setupista laittaakin tulostimen tähän PDF:ään, sieltä pitäisi löytyä PDF Report Writer A3 Landscape. Ja nyt sitten jos niin tosiaan silloin kun tekee PDF, niin voi laittaa isomman paperin sitten, jos se ongelma tuli, että se menee kahdelle sivulle, eli sittenkin
print setupissa, niin täältähän voi nyt laittaa sitten vaikka A2 tai A1, että varmasti mahtuu. Ja sitten täältä lähteekin tulostamaan PDF:n kautta tätä hommaa. Ja nämä on periaatteessa 1,50 ja tuossa saa olla mitä on. Ja nyt tämä pitäisi mennä ehdottomasti yhdelle sivulle ja sitten siitä tulee tämmöinen PDF-tiedosto, kun tämän kautta printataan. Ja nyt se printtaa. Näitä PDF-luojia on erilaisia vaihtoehtoja. Tässä koneessa oli PDF Report to Writer, mutta kotikoneeseen voi vaikka asentaa ilmaisen Bullchip PDF Writer-ohjelman. Se on maksuton ja toimii aika lailla samanlailla. Nyt tässä sitten pitäisi syntyä tämä PDF-tiedosto ja näköjään tuossa se rupeaa kysyyn tiedoston nimeä. Ja laitan nyt jonnekin tilapäiseen paikkaan tänne sitten, niin vaikka nimellä pohja ja ok. Ja nyt se ainakin mahtuu yhdelle sivulle väkisinkin. Ja nyt sitten tästä voidaan lähteä zoomailemaan. Ja rajaamaan tätä kuvaa tässä PDF-ohjelmassa. Ja jos sen saa sillä tavalla rajattua tähän näytölle mahdollisimman tiiviisti jotenkin näin, niin tästä voi uudestaan tulostaa sitten print. Ja tässä kohtaa laittaakin tosipan properties sieltä ja A3 ja täysväri. Laittaakin tosipan sinne ja siinä laittaakin tämmöisen More Options ja Current View, eli tarkoittaa, että tulostetaan vain se sivu, mikä siinä nyt tällä hetkellä näkyy. Ja Landscape. Aha, vielä se olisi tulossa kahdelle paperille. Mikähän tässä nyt mahtaa olla syynä? Mulla oli tuonne poster päällä, mutta laitetaan tämmönen sides vaan tuosta päälle. No niin, nyt se näyttäisi, että se menee juuri tuohon yhdelle paperille. Ja tästä saisin tämän printattua. Eli jos se meinaa jakaa sen väkisin kahdelle paperille ja tiedätte, että se mahtuisi yhdelle paperille, niin tämän PDF:n kautta saa tämän tulostuksen sitten tuosta se lähtisi käyntiin. Semmosta. Kysykää ohjeita, jos ei tämä onnistu.